Ready, because this one is a quick one. And we obviously hope it's a quick one, because if it isn't, it's very dangerous for the driver. Joo, jos ei tää nopeasti ohi, niin Seppo tuossa justi sanoikin, niin ei ole hyvä juttu sitten kuskille, mutta vauhtia otetaan heti viimeisestä pihan perukalta asti, koska niin kuin kuulitte, niin Sipikka käy aika huonosti, joten me toivotaan kaikki, että nyt saadaan hyvä vauhti tuohon. Kyllä, siinä on monta riskiä. Ensinnä pitää päästä ainakosta lävitse ja pois alta ja selkeä jarruttaa ennen tuolla takana olevaa trukkia ja muita kulkupelejä. Sella pian päädyssä aivan tuolta pitää lähdetään aika lujaa tulemaan sieltä ainakin Niilo, joka on pääsee. Kyllä, kiitiinkö, päästäkö sieltä pois alta? Kyllä sieltä päästiin pois saata, hetki kyllä näytti jo siltä, mitä siinä käy. Jo vielä enemmän rytys tässä, että en tuota autosta. Saa sitten täältä toisesta autosta, sieltä irros vähän kaikki tuosta takaa. Laka ovi kokonaan irti. Tässä ei pääse ulos enää normaaliin kautta, hän joutuu tulemaan tuolta toiselta puolta autoa ulos, mutta kuski on kunnossa. Aika paljon hämmärissä siitä löytyy, että hurjan näköinen. Aina tuollaisen saa itsensä kertoa, mitä tykkäs. Ei tiedä ihan kokonaan spottiin toi, käynyt kyljelijäkin toi auto, mutta onneksi pääsi Vesa pois sieltä alta. Hetken kyllä näytti, miten hän siinä käy. Ja aluksi tuntui kyllä siltä, että hän on tällä Sintikalla yhtään vauhtia, mutta niin se vaan tokeni siitä. Ja kunnon törmäys saatiin tuohon Mondeohon ja meni muuten aika heikohon happeen tuo Fordi peräluukku irti ja siitä tuli tuollainen kupeen malli, vaikka oli äsken vielä farmari ja kyllä mä sieltä alta pois kerkäsin, että tuonne Sintikan perälle sekin Mondeo putosi ja